Junnila on todella kaunis ja rauhallinen paikka. Se on täynnä historiaa, kulttuuria ja luontoa. Junnilan historia alkaa 1800-luvulta, jolloin porilainen apteekkari Robert Junelius hankki Reposaaresta tontin kesähuvilaansa varten. Nykyisin Junnila on Porin seurakuntayhtymän omistuksessa ja toimii leirikeskuksena. Junnila on paikka, joka ei jätä ketään kylmäksi. Se on paikka, joka kannattaa kokea itse. Junnila on paikka, joka ei unohdu. Mutta Junnila ei aina ole ollut nimeltään Junnila. Junnilan historiasta enemmän nyt, kun siirrymme mustavalkoisten kuvien aikakauteen 1800-luvulle. Vielä 1800-luvun puolivälissä Reposaaren takarannat olivat melko alastomia ja paljaita ilman suurempia puita ja pensaita. Junnilasta puhuttaessa usein käytetään sanoja Junnilan järvi sekä Junnilan lampi. Mutta kuten vanhasta kartasta huomataan, nimitykset ovat itse asiassa virheellisiä. Alkuperäiseltä nimeltään se on Takalahti. Takalahti on ollut alkujaan merenlahti, joka on vuosien saatossa maan nouseman seurauksena erkaantunut merestä. Nykyisin sen pinta on jo lähes 140 senttimetriä merenpinnan yläpuolella. Jo 1700-luvulla Reposaaresta oli tullut porilaisen herrasväen keskuudessa suosittu kesäretkien kohde. Yhteysalus toi porilaista hienostoväkeä saarelle. Ehkä juuri tällaiselle Reposaarelle tehdylle huviretkelle osallistui porilainen apteekkari Robert Junelius. Junelius ihastui saareen niin, että hän alkoi suunnitella huvilan rakentamista Takalahden rannalle. Suunnitelma etenikin niin rivakasti, että maaliskuun 21. päivä 1882 hän lähetti Porin kaupungin valtuustolle asiasta anomuksen. Hän pyysi saada vuokrata Takalahden pohjoispuolelta alueen kesäasunnon rakentamista varten. Kaupungilta tuli myönteinen vastaus ja suunnittelu voitiin aloittaa. Toimen miehenä Junelius tekikin jo vuonna 1883 ruotsalaisen arkkitehti J.E. Stenbergin kanssa sopimuksen. Stenberg oli arvostettu arkkitehti. Hänen suunnittelupöydällään oli muitakin merkittäviä porilaisia rakennuskohteita. 1884 valmistunut Porin teatteritalo, Juneliuksen palatsi ja Juneliuksen apteekkirakennus Kauppatorin laitaan. Juneliuksen rakennushanke eteni rivakasti. Komea huvilarakennus valmistui syksyllä 1884. Samalla myös Juneliuksen ja Stenbergin yhdessä suunnittelema puutarha sai muotonsa.
Huvila sai komealta kalskahtavan nimen Villa Junnela, joka reposaarelaisten puheissa hyvin pian vääntyi Junnilaksi. Yhä useammin arkikielessä paikkaa alettiin kutsua Junnilaksi. 8 vuotta Villa Junnelan valmistumisen jälkeen 6. päivä elokuuta 1892 Robert Junnelius avioitui porilaisen kauppaneuvos Wilhelm Rosenlewin Ellen tyttären kanssa. Näitä häitä ei vietetty Villa Junnelassa, vaan Rosenlewin huvilalla Grankullassa. Junnelassa seuraelämä oli vilkasta. Komea huvila lukuisine huoneineen ja sitä ympäröivine puutarhoineen antoi hienot puitteet ja mahdollisuudet kutsua vieraita. Juhlia ja vieraita riittikin paljon. Apteekkari Junnelius oli aktiivinen runouden harrastaja. Tiedetään, että vierailijoiden joukossa olivat muun muassa kautta valtakunnan tunnetuksi tulleet runoilijat Sakari Topelius ja August Ahlqvist. Vieraita kävi Villa Junnelassa muutenkin runsaasti. Vieraiden kerrotaan yhdessä isäntänsä kanssa keränneen rannalta laakakiviä. Laakakivistä pystytettiin rauniomainen rakennelma, joka tuo puistoon eksoottista sävyä. Ehkä tuosta vieraiden osallistumisesta rakennelman syntyyn sitä on alettu kutsua nimellä Junnilan vieraskirja. Lähellä päärakennusta sijaitsi niin sanottu pikkurivi. Sen rakentamisajankohta ei ole tarkasti tiedossa. Todennäköisesti se kuitenkin rakennettiin melko pian itse päärakennuksen valmistumisen jälkeen. Siinä sijaitsivat muun muassa talonmies puutarhurin asunto, leivintupa, käymälät sekä erilaisia varastotiloja. Ankat tarvitsivat myös talviasunnon. Talviasunnoksi rakennettiin Lahden rantaan linnamainen Ankkalaksi kutsuttu rakennus. Tämä rakennus muodostui nelikulmaisen osansa lisäksi pyöreästä osasta, joka sisälsi suuren talvellakin sulana pidettävän vesialtaan. Ankkala pyöreän osan päälle johtavine koristeellisine portaineen toimi myös näköalapaikkana Takalahdelle. Ankkala on säilynyt hyvin näihin päiviin asti. Se on suosittu kuvausten kohde. Lähelle meren rantaa ilmestyi myös eräänlainen baadiksi kutsuttu suihkuhuone. Rakennuksen katolla oli suuri vesisäiliö, joka täytettiin käsipumpulla merestä. Säiliöstä johti putki rakennuksen sisällä olevaan suihkuun. Baadi tuhoutui ankarassa merenkäynnissä, mutta sen kivijalka on vieläkin nähtävissä. Junneliuksen perhe vietti kesiään Junnelassa. Muutamassa vuodessa saari kehittyi voimakkaasti, tarjoten Junneliuksen perheelle saareen kaivattuja palveluja. Saaren asukasmäärä moninkertaistui höyrysahan ja vilkkaan sataman ansiosta. Saareen muodostui idyllinen puutaloyhteisö, jossa oli oma kirkko, koulu, kauppoja ja muita palveluita. Ympäri maailmaa purjehtivat laivat, satama ja hotelli toivat mukanaan saarelle kansainvälistä tunnelmaa.
8. kesänä Junneliuksen pariskunta ehti asua Junnelassa. Viimeisenä kesänä vuonna 1900 heillä oli mukanaan 3. perheenjäsen, heidän ainoaksi lapsekseen jäänyt huhtikuussa 1900 syntynyt Ellen Ulrika, kutsuma nimeltään Greta. Vuoden 1900 joulu toi suruviestin porilaisille. Villa Junnelan rakennuttaja, pitkäaikainen kaupunginvaltuuston puheenjohtaja, kunnallisneuvos, valtiopäiväneuvos ja pankinjohtaja Robert Junnelius oli kuollut. Hän menehtyi jouluaattona aivohalvaukseen kirjoittaessaan pankkinsa työpöydän ääressä perheelleen joulurunoa. Junnelan isäntää ei siis nähty enää seuraavana kesänä hänelle niin rakkaaksi muodostuneessa Villa Junnelassa ja Reposaaren takarannan maisemissa. Leskeksi jäänyt kunnallisneuvoksetar Ellen Junnelius ei kuitenkaan halunnut luopua tästä paikasta. Vuosi vuoden jälkeen hän vietti pääosan kesien lämpimästä ajasta Reposaaressa. Hän nautti tyttärensä ja palveluskuntansa kanssa Villa Junnelan luonnosta, seuraten muun muassa ankkojen elämää Junnelassa. Ja 27. elokuuta 1921 pariskunnan ainoa lapsi, tytär Greta Junnelius, vihittiin George Werner Gustav Rambergin kanssa. Vihkimisen suoritti Reposaaren komministeri, 65-vuotias pastori Oskar Rindell. Vihkiminen tapahtui todennäköisesti Porin kirkossa, mutta häät vietettiin Villa Junnelassa. Tuon ajan reposaarelaiset saivat aidan takaa ihmetellä ja katsoa herrasväen viettäessä häitä. Villa Junnelaa juhlistivat muun muassa kauniit värilliset paperilyhdyt elokuisessa puistossa. (1920-luvulla elämä Junnelassa oli muutenkin vilkasta. Olihan siellä kesäänsä viettämässä Greta-tyttären perhe, johon kuului 3 lasta. Viikonloppuisin sinne saapui usein paljon vieraita, sukulaisia ja ystäviä, joten yläkerran makuuhuoneet olivat hyvään tarpeeseen. Vielä 1930-luvulla elämä jatkui Junnelassa kesäisin entiseen tapaan. Vasta vuosikymmenen lopulla alkoivat sodan varjot näkyä myös Junnelan elämässä. Mutta vielä 29. elokuuta 1945 pidettiin Junnilassa isot juhlat, nimittäin kunnallisneuvoksetar Ellen Junneliuksen 85-vuotispäivät. Nuo syntymäpäivät olivatkin eräällä tapaa Junneliuksen kauden päättäjäisjuhlat, sillä pian sen jälkeen rouva Junnelius tarjosi huvilaansa ostettavaksi. Oltuaan jonkin aikaa vuokralla eräällä yksityishenkilöllä vuonna 1947 Villa Junnela kaikkine rakennuksineen siirtyi Porin seurakuntien omistukseen.
Seurakuntien omistuksessa toiminta ja Junnilan elämä muuttuivat melko lailla perusteellisesti. Uuden omistajan aikana Junnilassa alettiin järjestää kaikenlaista eri kohderyhmille tarkoitettua toimintaa. Näistä mainittakoon lapsille järjestetyt pyhäkoulut, rippikoululeirit, äitileirit ja niin edelleen. Vuonna 1988 Pikkurivin tilalle rakennettiin majoitusrakennus palvelemaan nykyisen toiminnan tilan tarpeita. Vuodesta toiseen elämä ja toiminta pyöri totuttua kaavaa noudattaen, kunnes sitten tapahtui jotain järkyttävää ja odottamatonta. Yöllä 27.5.1991 Junnilan päärakennus tuhoutui lähes perustuksiaan myöten voimakkaassa tulipalossa. Tätä Junnilan paloa alettiin tutkia tuhopolttona, sillä samoihin aikoihin Reposaaressa tapahtui muitakin selittämättömiä tulipaloja. Palot ja niihin liittyvät huhut ja spekulaatiot alkoivat kiertää saarta. Tämä ja monet muutkin tuhopoltoksi epäilyt tulipalot ovat vielä tänä päivänäkin selvittämättä. Seurakuntayhtymässä ei pitkään odoteltu, kun palaneen tilalle alettiin suunnitella uutta päärakennusta. Vain pari vuotta kestäneen suunnittelu- ja rakennusvaiheen jälkeen tuhoutuneen rakennuksen paikalle nousi uusi päärakennus. Arkkitehtitoimisto Kytnerin suunnittelema rakennus on tyyliltään vanhaa mukaileva. Se on suunniteltu nykyiseen käyttötarkoitukseensa ja on huomattavasti edeltäjäänsä pelkistetympi. Vuonna 2007 Junnila laajeni, kun päärakennuksen viereen rakentui uusi ruokalarakennus. Uusi päärakennus yhdessä majoitusrakennuksen ja ruokalarakennuksen kanssa muodostavat Junnilasta nykyaikaisen ja toimivan leirikeskuksen. Toiminta uudistuneessa Junnilassa jatkuu totuttuun tapaan tutuksi tulleissa seurakunnan leiri- ja yhteistapahtumissa. Erityisen runsaasti Junnila sai positiivista julkisuutta syksyllä 2015. Tällöin Porin seurakuntayhtymä yhdessä Suomen Punaisen Ristin kanssa tarjosivat hätämajoituksen noin 100 turvapaikanhakijalle. Myös Ukrainasta tulleet pakolaiset saivat Junnilasta turvapaikan. Tänään Junnila on yksi Porin ja Reposaaren suosituimmista nähtävyyksistä.